Yritettekö tämä oma idea hypätä tämä vai? Ei. Kenenkäs? Sisko ide? Joo. Jännittääkö sisko? Se on sit sun vika. Millä sanot, että se tappaa jonkun, jos käy jotain? Katsotaan, kuka se on. Jaakkokin voi olla ihan. Mitkä se omat fiilikset jännittää? Ihan kiva. Okay. Eli ohjeet on saatu ja... Kyllä. Tästä oli luotettava, luotettava kaveri, joka antoi ne. Ainakin... Semi. Okay. Jäikö mitään kysymistä? Ei. Kaikki on selvä. Tämä on kuitenkin toinen kerta jo. Kyllä. Tähän vaiheeseen päästä. Kyllä, ehkä nyt päästään sitten loppuun asti. Kyllä. Ei mitään, kone on platalla ja mennään kyytiin ja katsotaan, miltä se ylhäältä näyttää. Yes. Onneksi alkoon! Hyvä hyppy!